Hei ja tervetuloa tämän päivän erikoiseen tutkimusmatkaan. Katsotaan yhdessä henkilökohtaisia päiväkirjamerkintöjä, jotka kuvaavat elämää kuin hurjaa vuoristorataa. Aika uskomatonta. Annoit meille pätkiä Van der Zelin kirjasta ja rehellisesti sanottuna lukeminen oli koukuttavaa. Täynnä äärimmäisiä käänteitä ammatillisista huippuhetkistä, jotka kuulostavat lähes uskomattomilta, aina romahduksiin, jotka vievät hengityksen. Joo. Siihen päälle intensiivisiä ihmissuhteita ja suurten yksinäisyyden hetkien kokemuksia. Yritetään yhdessä ymmärtää, mikä saa ihmisen kulkemaan levotonta elämää. Juuri se onkin ydinongelma. Eli meidän yhteinen tehtävämme tänään on tavoittaa tämän myrskyisän matkan ydin, ehkä tunnistaa sen taustalla olevat kaavat, mikä saa ihmisen aloittamaan aina uudelleen, usein järjenvastaisesti ottamaan valtavia riskejä, oppimaan virheistään tai sitten toistamaan niitä. Joo, tai sitten olla opiskelematta. Juuri niin. Käydään läpi ne käännekohdat, ne ratkaisevat hetket ja yritetään tunnistaa ne voimat, jotka kulkevat läpi kaiken. Oletko valmis todella syvälliseen analyysiin tästä elämäntarinasta? Täysin samaa mieltä. Aloitetaan ihan alusta. Jälkimmäinen sota-aika muovasi lapsuuteni. Perhe joutuu pakenemaan Wrocławista. Isä, puutarhuri, rakentaa vaivalloisesti uutta elämää ja hänellä on selkeät odotukset pojalleen Edwardille. Tuo lause, että sun pitäisi ryhtyä puutarhuriksi, löytyy muistiinpanoista ja se esitetään eräänlaisena uhkauksena. Se kertoo jo paljon, vai mitä? Varhaisesta suhteesta odotuksiin. Täysin. Se luo heti jännitteen odotusten ja oman halun välille. Sen sijaan, että ryhtyisi puutarhuriksi, seuraa sitten sisäoppilaitoselämä Jyväskylässä. Ja kuvaukset ovat todella vaikuttavia. Tiukkoja kasvattajia, ruumiillisia rangaistuksia, kuten tuo kuuluisa läimäytysjuna, korvapuusti, joka kiersi ympäri, eli ilmapiiri täynnä kuria ja järjestystä. Mutta samalla juuri siellä tuntuu heränneen jotain aivan muuta. Hän kuvailee kohtaamistaan lähetystyöntekijöiden kanssa Papua Uudesta Guineasta, Tohpaivusta ja Tohpatasta. Ai niin, totta. Se kuulostaa siltä kuin varhaiselta kipinältä, uteliaisuudelta vierasta, kaukaista ja täysin erilaista kohtaan. Ja tämä viehätys jatkuu. Se on taas yksi askel isäunelman rikkomisessa. On sitten kokkioppi Legumessa Kississä. Kuulostaa ensin aika luotettavalta, vai mitä? Joo, ensisilmäyksellä. Mutta motivaationa ei näytä olevan niinkään ruuanlaittotaito, vaan ennemminkin kurkistus toiseen maailmaan. Hän kirjoittaa ympäristöstä, synnin tunnosta. Äidin sanat kai. Juuri niin, ne jotka hän nappaa kiinni ja jotka vetävät puoleensa kuin magneetti. Nuoruuden käynnit Helsingin Kalliossa sopivat siihen täydellisesti. Siinä ei ole kyse pelkästään seikkailun halusta, vai mitä? Siinä on jotain syvempää takana. Uskon myös, että kyse ei ole pelkästään kapinasta isää vastaan, vaan aktiivisesta kapinan etsimisestä, intensiteettiä, rajakokemusten perässä, ehkä myös nopean tunnustuksen tai rahan perässä poluilla, jotka eivät ole ihan kartalla. Puutarhaliike symboloi pysyvyyttä, järjestystä ja ennakoitavuutta, juuri sitä, mitä hän tuntuu yrittävän paeta. Ja tämä pako vie hänet sittenkin johdonmukaisesti ulkomaille. Juuri niin, Ruotsi. Todella tärkeä luku. Hän rakastuu päätä pahkaa Ainoon ja haluaa juurtua sinne. Mutta hän kuvailee sitä tunnetta, ettei koskaan täysin kuulu joukkoon, aina olevan vain koeaikana. Hän kutsuu sitä sietämistilaksi. Joo, tuo termi on osuva. Sietotila. Se kuvaa hyvin sitä ulkopuolisuuden tunnetta, joka ilmeisesti on häntä seurannut. Täysi. Hän työskentelee kokkina, mutta se ei riitä hänelle.
Ja sitten se lähtee ja kaverinsa Juhan kanssa he ajautuvat nopeasti laittomiin hommiin. Taas sama kaava. Kyse ei ole kestävästä rakentamisesta, vaan nopeasta bisneksestä. Vähän lain rajamailla. He kuljettavat salakuljetettua alkoholia, tupakkaa, kaikkea mikä Suomessa on älyttömän kallista. Saksasta tai laivoilta se lupaa nopeaa vaurautta, pienen imperiumin, kuten hän sitä kutsuu. Mutta kuten usein näissä kertomuksissa, se päättyy äkillisesti ja dramaattisesti. Joo, se auto-onnettomuus Turussa, se pilasi kaiken. Ei vain rahallisesti, vaan melkein hengenvaarallisesti. Silloin sitä tosissaan miettii, miksi? Oppiiko hän siitä? No, vastaus näyttää olevan ei, kun katsoo seuraavaa jaksoa. Puolustusvoimat. Oi kyllä. Tämä on hänelle pakkokeinon ja auktoriteetin ruumiillistuma. Ja hän tekee kaikkensa välttääkseen sen. Tuo yritys sabotoida varusmieskatselmusta lusikallisilla Nescafé-jauhetta, jotta saisi sydämen tykytyksen aikaan. Hulluus. Se on melkein jo epätoivon huipentuma. Ja se paljastaa ne keinot, joita hän käyttää. Manipulointia, huijaamista, rajoja kokeilemista. Hullua. Se on melkein absurdia hänen epätoivossaan. Lääkäri kuitenkin näkee läpi sen, mutta hänen aikansa varuskunnassa Santahaminassa on yksi pitkä sarja kapinoita. Kurinpitorangaistuksia, eristystä, vankilaa, kuten hän sitä kutsuu, lomarahojen leikkauksia. Näyttää siltä, että se vain kannustaa häntä entistä enemmän. Juuri niin. Tämä tarina varastetusta Pasi sisämaavaunusta, jolla hän ja kaverinsa Joni yöllä ajelevat Vantaanjoelle, se on kyllä täyttä hulluutta. Riski on ihan valtava. Täysin uskomatonta. Ja tämän kapinan huipentuma on sitten lavastettu itsemurhayritys. Laittaa köysi kaulaan päästäkseen sotilassairaalaan, hullujen huoneeseen, kuten hän kirjoittaa, ja sitten saada palveluskelvottomaksi todistus. Se on kyllä todella äärimmäinen teko. No, mitä se kertoo hänen persoonastaan siihen hetkeen mennessä? Se osoittaa valtavaa kompromissittomuutta vastarinnassa rakenteita kohtaan, joita hän kokee ahdistavina. Ja se osoittaa myös halukkuutta todella riskeerata kaikki, jopa oma maine ja terveys, paetakseen sitä, mitä hän ei halua. Tämä lähes eksistentiaalinen vastustus ulkopuolista kontrollia kohtaan vaikuttaa olevan hyvin voimakas moottori. Joo. Kysymys on, käytetäänkö tätä energiaa myöhemmin rakentavampiin tarkoituksiin? Näiden varhaisten, enemmän tuhoisien kapinoiden jälkeen alkaa sitten tämä lähes loputon sarja yrittäjyysyrityksiä. On yritys asettua aloilleen. Hän menee naimisiin Eeron kanssa, jonka tapaa lihapiirakkakojulla Helsingin torilla. He ottavat haltuunsa lihakaupan ja muuttavat sen pihviravintolaksi. Se epäonnistuu kuitenkin. Hän työskentelee olutkauppakoffissa, nousee varastomiehestä kuskiksi, mutta sitten taas se toinen puoli ottaa vallan, riski, nopea raha. Hän löytää ruletin, ja juuri tällainen käännekohta se taas on. Hän heittäytyy siihen täysillä, opiskelee aihetta, luulee hallitsevansa pelin ja menettää kaiken. Ei pelkästään Erikan kanssa yhteiset säästöt, vaan myös rahaa juomakaupan kassasta. Se ei ole vain taloudellinen, vaan myös moraalinen pohjakosketus. Vai mitä? Täysin samaa mieltä. Hänellä on pakko tunnustaa Erika huijaus. Nauhoituksista huokuu epätoivo. Mutta melkein vielä huomion arvoisempaa on se reaktio, joka sen jälkeen tulee. Joo, siinä se onkin kiehtovaa. Melkein heti yhden epäonnistumisen jälkeen tulee seuraava yritys. Isän kuolema koskettaa häntä syvästi, ja vaikka hän oikeastaan vihaa puutarhaliikettä,
palaa hän isänsä viimeisen toiveen mukaisesti sinne takaisin. Hän suorittaa jopa mestarin tutkinnon. Voisi luulla, että nyt alkaa vakauden aikakausi. Juuri niin. Ja hetken aikaa siltä näyttääkin. Hän on jopa innovatiivinen. Hän on erikoistunut biologiseen tuholaistorjuntaan hyödyllisten hyönteisten, kimalaiskärpästen ja petopunkkien avulla. Totta, se oli silloin 70- ja 80-luvuilla aika edistyksellistä. Täydellistä. Hän käynnistää Turun kukkapäivän, tapahtuman, joka hänen muistiinpanojensa mukaan osoittautuu suureksi menestykseksi. Tässä näkyy kyllä aitova yrittäjähenkisyyttä ja kaukonäköisyyttä. Joo, totta. Mutta sama kaava jatkuu. Myös tämä yritys epäonnistuu lopulta. Korkeat energiakustannukset, hintapaineet hollantilaiskilpailijoiden takia, näitä syitä mainitaan. Lopputulos? Konkurssi. Se paljastusvakuutus, kuten sitä silloin vielä kutsuttiin. Taas yksi romahdus. Ja mitä seuraa? Radikaalein muutos tähän asti, sanoisin. Puutarhuri opiskelijasta yritysneuvojaksi Nokia Consultingilla. Se on hyppy täysin eri maailmaan. Tyylikkäät puvut, kalliit autot, aivan erilainen kieli. Joo. Ja tässä hän oppii kirjoittamaan, täydentämään, manipuloinnin taitoa. Tämä myyntitekniikka ELINKEINETs. Hän selittää sen kuin kollegat painostaisivat niskaan. Joo, kun tekaistujen puheluiden avulla, joissa taustalla on väitettyjä asiantuntijoita, luodaan painetta. Se kuulostaa kyllä todella kyyniseltä. Täysin. Hän kuvailee sitä hyvin suoraan. Kyse on ilman myymisestä. Myydä nollia ja lisää ilmaa, se on kovaa peliä. Joo, täälläkin nopea nousu, menestys, raha, mutta epävakaus pysyy. Eräs työntekijä nimeltä Jussi huijaa häntä provisioista ja koko firma joutuu verohallinnon tarkastuksen kohteeksi Suomessa. Vielä yksi kauhujen loppu. On kuin menestys ei koskaan voisi pysyvästi juurtua häneen. Juuri niin. Ja tämä kyvyttömyys vakiinnuttaa, menestys jatkuu yhä. Seuraavien projektien lista on pitkä ja muuttuu yhä hullunkurisemmaksi. Siinä on myynti näille väitetyille polttoainetta säästäville laitteille, kuten Quattro-laatikolle. Voi kyllä, ne vehkeet. No jopas, ne jotka osoittautuvat täysin tehottomiksi. Sehän on melkein petosta, täytyy sanoa. No joo, sitten ulkomaisten rakennustyöläisten välitys, oikeudellisten harmaiden alueiden miinakenttä, epäluotettavia tyyppejä, epäilyttäviä kumppaneita. Lukiessa tulee melkein hengitysahdistus, vai mitä? Täydellistä. Kiinteistöspekulaatioita epäilyttävän kumppanin nimeltä Virtanen kanssa, jotka melkein ajavat hänet konkurssiin. Sitten tämä tanssiklubi saa isänä kuulla, miten nuoret ruotsalaiset tanssijat kutsuvat häntä, kun he lähtevät esiintymään Ruotsiin. Vielä yksi kerrostuma vaihdos, taas lipsahdus hämärämmille vesille. Tarkalleen. Ja vaikka projektit kasvavat suuremmiksi ja kansainvälisemmiksi, tämä valtava jalkapallostadion hanke Helsingissä suomalaisen rakennusyrityksen kanssa, yritys perustaa betonitehdas ruotsalaisen konsernin kanssa Oulussa, kaava pysyy samana. Suuret suunnitelmat. Paljon matkoja, tärkeitä kontakteja, mutta lopulta kaikki kaatuu puuttuviin takeisiin, epärealistisiin odotuksiin tai epäselviin kumppanuuksiin. Se tuntuu jatkuvalta jahdilta seuraavan suuren jutun perässä. Täsmälleen. Jopa rikollinen energia paistaa läpi, kun hän hommaa tutulleen, joka on onnettomuuden jälkeen pulassa väärennetyn kapteenin pätevyyden Panamasta. Juuri niin se on.
Hän lainaa itseään Kalevalasta. Se tunne, kun luopuu jatkuvasti jostakin tai menettää, mutta ei sure pitkään. Aina etsimässä seuraavaa vaihtoa, seuraavaa mahdollisuutta. Mutta onko se todella pelkkää huoletonta irtipäästämistä, kuten Kalevalan sankarilla? Se on todella hyvä kysymys, sillä tämän ammatillisen vuoristoradan rinnalla myös yksityiselämän suhteet ovat todella myrskyisiä. Joo. Avioliitto Erikan kanssa on alusta asti kärsinyt hänen ailahtelevaisuudestaan, työpaikan vaihdoistaan, talouskriiseistään ja, kuten hän avoimesti kertoo, sivusuhteistaan. Joo. Erityisen merkittävä on pitkäaikainen suhde Ainoon, jonka hän tapaa Soludata-konsultointiyrityksessä. Hänestä tulee ensin työntekijä, sitten liikekumppani ja lopulta elämänkumppani, kaikki samaan aikaan kuin avioliitto Elinan kanssa. Joo, ja hän kuvaa todella vaikuttavasti tätä ristiriitaa ja myös tarvetta valehdella, jotta voi ylläpitää kaksoiselämää. Hän kirjoittaa sananmukaisesti, että vasta silloin ymmärsin, että avioliitossa täytyy valehdella. Tämä on kova totuus. Se kertoo paljon siitä tunne-elämän monimutkaisuudesta ja ehkä myös kylmyydestä, jota tämä järjestely on vaatinut. Täysin samaa mieltä. Erikan myöhemmät syöpädiagnoosit ja hänen kuolemansa ovat syvä käännekohta. Hän kertoo, kuinka hän tuki häntä tiiviisti näinä vaikeina aikoina. Se iskee häneen tunteellisesti kovaa, mutta siitä huolimatta rauha ei tunnu palaavan. Suhde Ainoon, joka on kestänyt monet hänen bisnesseikkailunsa, on myös vaikea. Sen rasittaa Ainon toistuvat alkoholiongelmat ja, kuten näyttää, hänen perimmäinen kyvyttömyytensä sitoutua pysyvästi ja selkeästi. Joten pysyy se peruslevottomuus, tämä jatkuva etsiminen, seuraavaa huumaa, seuraavaa projektia, seuraavaa kokemusta, olipa kyse sitten työstä tai vapaa-ajasta. Joo, se pitää paikkansa. Hän vaikuttaa siltä, ettei osaa löytää tyytyväisyyttä saavutuksistaan. Jopa onnistumisen hetket eivät tunnu pitävän häntä kauan otteessaan ennen kuin hän syöksyy seuraavaan, usein arvaamattomaan haasteeseen. Joo, just niin. Kyllä. Tämä herättää tietenkin kysymyksen, jonka haluamme jättää sinulle, rakas kuulija. Miten arvioidaan tällaista elämää? Juuri niin. Onko tämä ihailemisen arvoista sitkeyttä? Voimakas elämän ilo, joka saa sinut nousemaan ylös aina uudelleen, riippumatta siitä, kuinka syvä pudotus oli. Vai onko se ennemminkin eräänlaista ajautumista? Riippuvuutta riskistä, kyvyttömyyttä asettua aloilleen, ottaa vastuuta ja elää omien tekojensa seurausten kanssa. Missä kulkee se raja? Joo, se ohut raja rohkeuden ja uhkarohkeuden välillä, yrittäjyyden, riskinoton ja itseään tuhoavan uhkapelaamisen välillä. Nämä tallenteet eivät anna yksinkertaisia vastauksia, mutta ne pakottavat miettimään. Täysin totta. Ne heijastavat elämän kaksijakoisuutta, joka jatkuvasti uudistuu, mutta ei ehkä koskaan löydä todellista täyttymystä. Elämää täysillä, niin voi kai sanoa. Täynnä rohkeita suunnitelmia, lyhyitä, loistavia menestyshetkiä, mutta myös hurjia virheitä, taloudellisia romahduksia ja syviä henkilökohtaisia menetyksiä. Loputon virta uusia alkuja, joka saa lukijan oikeasti pyörälle päästä. Mitä sinä otat tästä tarinasta mukaasi? Ehkä oivalluksia riskin luonteesta, siitä, miten eri tavoin ihmiset siihen suhtautuvat, siitä ohuesta rajasta luovan tuhon ja pelkän itsensä tuhoamisen välillä. Joo. Epäonnistumisen taiteesta ja uudelleen nousemisen voimasta, vai herättääkö se sinussa ennemminkin kysymyksiä merkityksen ja pysyvyyden etsinnästä maailmassa ja elämässä, joka on täynnä katkoja ja epävarmuutta?
Kirjan lopussa kirjailija päättää tallentaa kaikki nämä myrskyiset kokemukset, säilyttää tämän kaleidoskoopin, kaikkien epäonnistuneiden yritysten, kariutuneiden unelmien ja monimutkaisten ihmissuhteiden jälkeen. Tämä kirje saattaa olla se viimeinen mahdollisuus aloittaa alusta. Yrittää jälkikäteen saada jonkinlaista järjestystä tähän kaaukseen, ehkä löytää itsearvioinnin ja rauhan muoto. Mielenkiintoinen näkökulma, vai mitä? Onko kirjoittaminen ehkä vain luonnollinen jatke? Seuraava jakso tässä poikkeuksellisessa elämäntarinassa. Joo. Seuraava käänne kaleidoskoopissa. Vielä yksi pysäkki tällä loputtomalta tuntuvalla levottomalla matkalla. Kysymys, joka uskoakseni jää avoimeksi ja josta saatat haluta pohtia hetken lisää sen jälkeen, kun olet saanut nämä oivallukset. Näin olemme päässeet tämän päivän yhteisen, todella kiehtovan elämän tutkimusmatkamme loppuun. Nähdään seuraavalla kerralla.